tänään 2-1 HPK:lle. Miten sä kommentoit tämän päivän peli? No tänään aloitettiin paremmin, oltiin niin kuin osoitettiin, että halutaan taistella ja vähän oltiin pesty kasvoja, mutta ei se kantanut koko peli. 127 minuuttia ja rapiat päälle kulu maalien välillä. Mikä siitä on tehnyt noin vaikeat? No kyllä, jos pelissä ei ole mitään rakenteita tällä hetkellä ja ollaan pelihitaita, niin ei ne paikatkaan ole täydellisiä, niin vaatii hyviä onnistumisia noista paikoista. Nyt kuitenkin maali tuli, niin kuinka paljon se helpottaa joukkueen työtä kohti seuraavia pelejä? No en mä tiedä, helpottaako se, että kyllä meidän tarvii katsoa syvälle peiliin ja miettiä niitä pelin rakenteita ja sen pelin kuntoon laittamista, että odotellaan. Viikon päästä on vastassa Kärpät, vastassa ei ainakaan tuu helpommaksi. No ei, tässä on varmaan helppoa vastustaa, että pelataan naisten liiga ylempää jatkosarjaa, että kai nää, jokainen joukkue on kova ja asiat vääristyy paljon, kun pelataan pitkiä sarjoja ja tulee paljon onnistumisia, niin semmoinen luulotauti asioista ja oletus, että asiat tapahtuu itsestään, niin no jänniä asioita.